Terve! Tällä videolla käydään läpi äidinkielen ulko-opetukseen soveltuva harjoite. Harjoitteessa käsitellään sanaluokkia. Tähän harjoitteeseen kaikista paras ympäristö on metsä. Metsässä luovuus alkaa kukoistaa, kun ympärillä on niin paljon mielenkiintoista aistittavaa. Metsässä liikkuminen vapauttaa sanojen virtauksen. Harjoitteen voi totta kai tehdä myös muunlaisessa ympäristössä, jos metsään ei ole mahdollisuutta mennä. Tämä harjoite on hyvä tehdä jokaisen oppilaan itsekseen. Harjoitteessa oppilaat keksivät sanoja ympäristöön liittyen. Esimerkiksi 3 verbiä, 3 substantiivia ja 3 adjektiivia. Opettaja antaa oppilaille hetken aikaa kierrellä lähiympäristössä ja miettiä, mitä sanoja luonto tuo mieleen. Kun kaikki oppilaat ovat keksineet esimerkiksi 3 verbiä, voidaan käydä yhdessä läpi, mitä sanoja oppilailla tuli mieleen ja siirtyä seuraavaan sanaluokkaan. Jos tehtävään haluaa lisähaastetta, voi sanojen teemaa rajata tarkemmin.